Heippa moikka moi! Tänään mä ajattelin tähän videoon 10 asiaa, mitä ei kannata sanoa vammaiselle. Eli ihan tällaisia perusjuttuja, mitä kuulee ihan arkipäivässä. Asioita, joilla yleensä tarkoitetaan hyvää, mutta jotka voi tulkita tosi väärin. Se on tosi nätti, vaikka sä ootkin pyörätuolissa. Eli siis tätä kuulee yllättävän usein. Mä en tiedä mistä se johtuu, että tosi tommonen stereotyyppinen lausahdus. Että miten jalkojen toimivuus niinku vaikuttaa kauneuteen mitenkään. Ja se on sama kuin sanois vaikka, että sä oot tosi nätti mustatukkaseksi. Että onks te kaikki muut mustatukkaset sit samannäköisiä, jotenkin rumia, ja sit sä oot jotenkin erityisen kaunis, koska kun kaikki on muutenkin erinäköisiä, niin ei jotenkin mitään pyörätuoli vois muuttaa sun kauneutta mitenkään. Jos sä oot naamasta, niin sä oot kävelit se tai et. Kuinka rentoa, kun sä voit vaan istua päivät pitkät. Tätä kuulee yllättävän usein. Mitä oikein niinku kelaatte? Yrität sä olla hauska? No okei, joo, mä vielä siedän tätä, koska mä osaan ottaa tollaista huonoa kommenttia vastaan. Mut joku, joka on vaikka halvaantunut alaraajoista, niin mieti miltä siitä tuntuu, kun sä sanot silleen, että kuinka rentoa, kun sä voit vaan istua. Luulet sä, ettei silloin ikävä sitä aikaa, kun sä käveli. Joo, kyllä mäkin oon kävellyt joskus, mut siis... Mä tiedän, että sä tulet kävelemään vielä joku päivä. Ja muut lääketiede kehittyy keskustelut. Anteeksi, mut oot sä joku lääkäri? Sä tarkoitat varmaan hyvää, mut älä. Mitä jos mä en halua kävellä? Osaat sä keulia? Tätä kuulee just sellaisilta jonneikäisiltä pojilta ja valitettavasti vanhemmiltakin. Et no, nostaksä sun jalkaa, kun sä menet kynnyksen yli. Monet vertaan pyörätuolilla keulimista vaikka mopolla keulimiseen. Ja älä sekoita niitä, ne ei oo yhtään sama asia. Se, että mä saan mun etupyörät 3 senttiä ilmaan, niin ei oo kovin vaikeeta. Keuliminen on meille tapa vaan ylittää kynnyksiä ja muita rotvalleja. Ei silleen, että me keulitaan päivät pitkät kotona silleen. Paljon toi kulkee. Tätä kuulee kans yleensä pojilta. Mä en ymmärrä mikä poikia vaivaa. Miksi? Mä kuulen tätä tosi usein, kun mä kuljen sähkärillä. Ja joo, sähkärillä laitetaan niinku pistorasiassa. Mut se ei tarkoita, että se on joku ajoneuvo, että sillä huristellaan tuolla moottoritiellä sitä 600 kilometriä tunnissa silleen. Et kyllä menee ihan 10 kilsaa tunnissa, että... Mulla oli kerran jalka poikki, niin mä tiedän just miltä susta tuntuu. Please älä vertaa sun viikon liikuntakieltoa mun elinikäiseen sairauteen. Sitten on tää ylipuhuminen, mitä monet vanhemmat ihmiset tekee. Mä olin tossa just 1 päivä lääkärissä ja äiti oli siinä samassa huoneessa mun kanssa. Eli oli minä, äiti ja se lääkäri. Niin se lääkäri oli silleen, se kattoi mua aina ja sit se oli äitille silleen, mitä lääkkeitä hän syö? Sit mä olin siinä alhaa silleen, osaan mäkin ite vastata, mitä mä suuhuni pistän. Sä oot inspiraatio, kun jaksat aina olla niin iloinen. Oot taistelija! Kiitos. Kai. Kiva tuottaa pettymys, mutta mun elämä ei oo kyllä mitään taistelua. Mä oon ihan niinku sinä. Tää mitä kuulee kaupungissa tosi usein, kun liikkuu jossain ilman apua. Anna mä autan, toi näyttää tosi hankalalta. Jos se mitä mä oon tekemässä, niin vaikka se näyttää hitaalta tai hankalalta sulle, niin se ei tarkoita, että mä pystyn tekemään sitä itse. Mä pyydän kyllä apua, jos mä tarviin, kiitos vaan. Ja sit viimeisenä totta kai tää, miten vammaiset voi sitä ja tätä kysely. Jos mut kysytään Askefemmasta tosi usein vaikka, että miten vammaiset voi käydä vessassa? Sori, mä en tunne kaikkia maailman vammaisia, mä en voi tietää miten ne kaikki käy vessassa. Et se on eri asia, jos sä kysyt, että Timio, miten sä käyt vessassa? Minun voin sanoa, että mä nousen ylös, käännyn ja istun alas. Mut älä kysy monikossa vammaiset, koska mä en tiedä. Vaikka just uinnista, että kun mä sanon, että mä tulin just uimasta, niin sit tulee tää, miten sä voit uida, sä oot vammainen. No siis, kyllä tiedät. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Pistäkää peukku ylös, jos tykkäsitte. Ja jakakaa video eteenpäin ja sivistäkää teidän tyhmiä kavereita. Moikka!